No niin, miltä Puhelimella näyttää? tohon noin, ei voinut olla totta. No, siihen kameraanko? Ei. No kerro nyt jotain terveisiä. Terveisiä äidille. Menee perille. Entäs teille? Saarille vaan. Saarille terveisiä. Joo, pistetään tää pätkä tonne jonnekin. Ai niin, nyt ollaan niinku Leokangin puolella. Tossa on kasa suksia. Noi otetaan kohta kun lähdetään. No niin, Herr Überbrannten Oberskier. Aine. Perkele. Aino kypärä. Ja aine pää. Pää. I kypärä, i pää. Niin, ja täytyy olla pirun sarvet, että näyttäisi Aine mieheltä. varten.